Kaveri sua ku sukkula, niin nopeasti kukaan tunnistaa niinku seinillä klikka tossa muna ilman sekunnissa ja etupä totta kolungia. 7A 7B, HKL vannustamat nyt matkoja meette 1-4, puvi matkustaa 4 taika ylkyttelee. Jos sinne takia pyssikillä tulos Ekojen joukossa ulos, pumille kannattaa simahtaa, että vois muutisti livata, jos sinne takia pyssäkillä vilahtaa. Vältellään sakkoja, betoni passua vai sivusta katsoja. Taskus lippu, joka on voimassa 12 sakko, ei oo enää onnea koittamas. Kutsuses kolmoses, Pocket Station vuoseis kyytiin, konttaile kuskiin toisia, moikkaile mikidi mummot, vapaita paikkoja kyttäilee. 9-8, kolmonen linjoista pahin, mä sakot siellä sain, mä sakkoja hain, niin ne on pois maksettava, mun maksutava, hokoillaan toimia ja hidastava. Mut hitaattavat ei oo meikäläistä hidastamas, kamotakin päälle ja kadulle takaisin, manskuun kymä kyytii pamani. Ulkoni kylmältä, istu koko kiekkaa, siitä takas ulos. Milloin on linjat femma ja kakkonen tulos? Niitä venätäis, pakkases mun kyti venälen. Sininen hokal takki, mä haluun sellasen. Sporas, takaosas, takanojas, nojan takafena niinku koko veegi ois mun oma. Ytsi takapenkin väke, skude, nojaa, meikä sama lössi päältä päin sen näkee. Kun täältä päin lähet tajut, ei mitään jäänyt käteen, mut tyytyväinen tyhjä tasku, enkä häpeä. Koska muutenkaan ei ikin tarvi käyttää bussia, tai vähintäänkin yht harvoin kun koko toni pääsee nussiin. Eli about joka toinen vuosi, joka mistä suosin. Oikein vuosi, tule streitillä, spora väärällä reitillä. Mitä matkast jäi kätöseen? No ei mitään, Stevari herätti, löi pampur polveen. Mut pieksin sen vägärin ennen kun se ehti laskee 3. Ei oo mukava, joku hippari aina pussis mun viereen kriipaa. Yskii lima mun niskaa, käänny ympäri jos naama liiskaa. Mun 4-6 kokosti striploja alle, jos se naama alkoi näyttää ihan pipar kakku pojalle. Ja tää sama juttu tapahtuu joka koulupäivän jälkeen. Kun joku likainen dille tulee mun lähetyville haisee. Ja kun ne tellatjat kostuu jälleen veren. Käärin mato ja heitän ne Itämereen. Ja ite me katso mitä Krunika Nuggetti tekee. Ei olis yllätys, se taas yliopistolla matelee ja tupakki poltelee ja kirkon rotta pelaa. Mut se on mukava, koska Krunika Brosselle se tulee ihan luonnosta.